1, 2, 1, 2, 1, 2. Good evening, Tavastia. Good evening, Helsinki. What's up, motherfuckers? Tavastia on paikka, missä Sixteenas perustettiin. Itse asiassa oli Tavastian yläkerta. Backstage-klubi, missä joskus 80-luvun lopussa törmäsin Jyrkiin ja päätimme perustaa bändin. Sieltä lähti Sixteenasin taivaalla. Historia siipien havina, kun taas täällä vedetään tänään. Tää oli sille varsinkin 90-luvulla sellainen hengauspaikka, että tää oli paljon enemmän niinku, missä silleen jengi, rock-henkiset ihmiset niinku hengaili. Me aloitettiin tietysti friendipohjalta, että me vaan pistettiin bändi kasaan ja ruvettiin soittamaan. Et se oli enemmänkin semmoista niinku yhdessä olemista, biletystä, musantekoa ja yhteishenkeä ja sen tyylistä. Tietenkin se sitten muuttuu ammattimaisemmaksi, mutta kyllä siinä kuitenkin se sama pohjavire pysyy koko ajan. Muutenhan tätä ei niin voisi tehdäkään. Että kyllä tässä täytyy olla semmoinen yhteinen tuli, mitä me pidetään yllä. Minkä ikäisenä sä olit ekan kerran täällä? 23-vuotiaana. Paikka ei muuttunut mihinkään siinä? Ei, ihan samalla. Muistan vielä ekan keikka. Itse asiassa meidän ensimmäinen keikka täällä oli bändin toinen keikka. Aha. Että heti parhaalle paikalle. Joo, jännitti aivan perkeleesti. Tuliko Yrjöt tai mitä? Ei tullut Yrjöt, mutta yhdelle meistä tuli. Laulaako se bändissä? En muista. se löytyy VHS. Niin se jossakin se on, mutta siis muistan sen kyllä sen keikan silleen. Itse asiassa sitä keikasta on niinkään paljon, mutta muistan, koska meillä oli alkunauhana ystävämme meni soittamaan Positiivia tänne lavalle. Niin siitä mä muistan, se on jäänyt mieleen, että se oli aika sellainen niin kuin mieleen jäävä lämpäribändi meillä. Tää alkunauha. Se on aina niin kuin, tässä on sellainen niin kuin tietty jännitys, kun täällä vetää, kun täällä kaikki friendit tulee katsoa ja muuta, niin siinä on se oma kutinen vatsan puolessa, niin kun täällä soitetaan, niin hyvällä tavalla. No, nythän tulee uusi levy, taas lähdetään rundaamaan. Ja sehän on aivan meistä kiinni, mitä me halutaan oikeastaan tehdä. Että minkälaisia määriä, millä volyymeillä, oikeastaan minne me halutaan lähteä soittamaan. Että meillä on sillä lailla hyvä tilanne, että me voidaan itse se muokata silleen oma juttu, mitä me halutaan tehdä. Tällä hetkellä me sanotaan, että vuoden suunnitelmat on, että tehdään levy ja ruvetaan miettimään periodeja, missä päin maailmaa rundataan milloinkin. Tämä on ollut hirveän antoisaa, että näiden jätkien kanssa tehdään duunia. Tämä on, niin kuin, tämä on tosi hieno matka, mikä jatkuu vielä. Niin. Vielä pleku mulle. Mä tarviin 3. Muistatte varmaan sen ramistelu, että se on geestä. Saako lähettää? Onko täällä mitään? Saahan se menee. Jussihän se menee. Geestähän se menee. Lähetys. Me käynnistämme. Kaikilla pitäisi tulla, kun ottaa vaan päälle. Geest. Kyllä. Ei, pistää pyörii, kun talo valmis. Pyörii. Hyvä keikki. Olkaa valmiin. Sound nyt. Se tulee klikki. Nyt!